Meillä on tässä iltapäivän hetkessä, joka alkaa kallistua sinne loppua kohti, semmoinen aihe, joka usein on siellä lopussa, tämä tuomio. Tai Raamattu sanoo tuomion jälkeen ylösnousemus. Raamatussahan meille annetaan ymmärtää, että Jumalan kansa Israel aivan erityisesti tulee ennen Messiaansa vastaanottamista kokemaan tuomion ja puhdistuksen ajan. Kansa valmistetaan Messiaansa kohtaamiseen. Se tuomitaan, joka tuomitsee ja tuomiolle kansansa kanssa, niin kuin profeetta Jesaja sanoo. Se puhdistetaan kaikista verenvioista ja rasituksista ja maa. Jesaja sanoo, että maa ei koskaan enää peitä verivelkojaan, vaan ne tulevat ilmi ja esille. Jumala puhdistaa oman kansan. Tästä erityisesti puhuu meille profeetta Hesekiel hyvin seikkaperäisesti, joka loppuluvut alkaa sieltä 40 puhuvat tästä messiaalisen ajan temppelistä. Ajasta, jolloin Jumala on ottanut peitteen pois kansansa silmiltä, niin että kaikki ovat nähneet Jumalan isän kasvot ja Messiaan valot, ja he tuntevat Jumalan pelastajan ja lunastajan ja pelastussuunnitelman. Mutta ennen kuin mennään tähän aiheeseen, niin jotakin semmoisia havaintoja tästä ajasta, jossa me elämme. Ikään kuin se näkökulma, että mitä tässä ajan hetkessä on sellaista, joka viittaa edessä olevaan tuomioon. Mitä me elämme ja koemme läpi parhaillaan nyt, joka viittaa tai ikään kuin viittaisi edessä olevaan tuomioon. Kreikan kielellähän tämä tuomio on skrinos ja kansa on etnos, etnoi, krinoi, kansat. Kansojen tuomio, mitä se olisi hebreaksi, en osaa sanoa sitä, mutta hebrean tuntijat varmaan osaisivat sen sanoa. Niin, joo, sieltä varmaan tulisi. Kansojen tuomio ja myöskin Jumalan omaisuuskansan läpikäyvä tuomio on yksi osa Jumalan pelastussuunnitelmaa. Mutta tähän hetkeen vielä. Joku vuosi sitten semmoinen sosiaalipsykologian professori kuin Juha Siltala, joka on muun muassa tutkinut ja kirjoittanut 500 semmoisen kirjan Suomen sisällissodan psykohistoriasta. Siis mitä tapahtuu tässä meidän omassa maassamme silloin, kun veli sotii veljensä vastaan. Me voidaan ajatella, että sota ja varsinkin sisällissota on ikään kuin äärimmäinen seuraus siitä, että ihminen on luopunut elämästä Jumalasta. Hän on niin kuin noussut kapinaan Jumalaa vastaan ja siitä seurauksena sitten käsi kääntyy lähimmäistä veljeä vastaan. No se äärimmäinen seuraus siitä on veljesvihaa. Ja meidän maammehan on käynyt läpi tämmöisen hyvin verisen vaiheen omassa historiassa, jota meillä on siitä kokemus. Juha Siltala puhui tämmöisessä pappeen kokouksessa, oli paljon kirkollista väkeä paikalla, ja tästä on aikaa varsinkin, tätä oli joku 5-6 vuotta sitten, hän sanoi, että hän oli huolissaan näistä viharyhmistä, joita syntyy kuin sieniä sateella, että ihmiset samastuvat tämmöisiin viharyhmiin ja katsovat oikeudeksi ja alkaa vihata toisella tavalla ajattelevia toisessa ryhmissä. Hän sanoi siis Juha Siltala, silloin tämä on hänen mielestään tällä hetkellä semmoinen huolestuttavin kehityssuunta tässä maassa. Silloin tiedätte mitään tästä antisemitismin noususta tai tämmöisistä Ukrainan tapahtumista, joista me kuulemme päivittäin, tai vastaavista asioista, jossa selvästi tällainen joko selvä rasismi, tai sitten erityisesti juutalaisuuteen tai Israelin valtion
kohdistuva antisionismi nousee esille. Ja tämä on ilmiö, joka ainakin minun mielestäni viittaa siihen tuomioon, siis se viha, joka on siellä taustalla. Siinä on se rangaistus, viha, tuomio, nämä kuuluu yhteen. Ihminen, joka ei ole niin kuin suostunut menemään itseensä, eli tunnustamaan syntejä ja kääntymään katumuksessa, parannuksessa elämään Jumalan puoleen, jatkaa toisten syyttämistä. Se aluksi kohdistuu toisiin ryhmiin, toisiin kansallisuuksiin, usein myöskin historiassa juutalaisiin, juutalaiseen kansallisuuteen tai Israelin valtioon, viime kädessä elämään Jumalaan. Eli ihminen kapinoi luojansa vastaan, on kääntänyt selkeänsä pohjalle. Ja tässä on mun mielestä se niin kuin Jumalan vanhuskas tuomio, joka ikään kuin semmoisena ennakkona, on koettavissa ja nähtävissä tässä meidän ajassa. Ja se on hiukan pelottava asia kyllä, puhua kielessä. Kun meidän Herramme kritisoi tai kävi näitä kiistakeskusteluja aikansa fariseuspuolueen kanssa, joka oli oman aikansa yksi ryhmittymä juutalaisen kansan keskellä, niin hänhän hyvin kiivaasti sanoi, että kuka teistä, me sanoin, että me olemme Abrahamin jälkeläisiä ja puolustivat sitä omaa uskontoaan ja uskonnollisuuttaan, niin Herra sanoi, että kuka teistä on neuvonut pakenemaan tulevaista vihaa, niin kyllä pitäisikin. Aika kova sana. Kuka on neuvonut pakenemaan tulevaista vihaa? Tässä on kysymys juuri siitä tuomiosta, joka kohdistuu tässä tapauksessa tietysti ihmisen kaikkeen vääryyteen ja syntiin ja siihen pahuuteen ja kaikkeen tähän. Niin tämä tämmöisenä johdattuna tähän aiheeseen. Minun mielestä meidän ajassa on paljon tämmöisiä niin kuin viitteitä tai piirteitä siihen, että tämmöinen rasismi, vihanpito, antisemitismi, mikä tahansa voi tässä jopa meidän tässä turvallisessa Suomen maassa nyt kun ryöksyttää esille melkein mistä vaan. Tuossa muutamille ystäville sanonut, että mulla on itselläni tällä hetkellä kodissani pakolainen. Mun kotini on Asyyli, eli pakolainen. Mulla on Ruotsista pakolainen, joka on Ruotsin kansalainen, jolle Ruotsi ei pysty tarjoamaan turvapaikkaa. Ruotsin valtio. Hän on viranomaisten lähettävä. Siis Ruotsissa kaikille, Ruotsiin kaikille kansalaisille ole turvallinen maa. Ei puhuta Venäjästä eikä Ukrainasta, vaan Ruotsista. Ja siellä on vaan kuunnellainen puhetta, niin paikkakuntia, jotka on täysin viranomaisten ulottuvuudessa. Kaupunkeja, joissa kukaan ei uskalla enää nousta vääryyttä vastaan. Siis Ruotsissa kokonaisia kaupunkeja. Kuulostaa ehkä erikoiselta, mutta näin. Tämä on se, mitä minun tietoinen on ollut. Että meistä tuntuu täällä vielä kohtalaisen turvalliselta näissä olosuhteissa. Mutta että kaikki saisivat oikeutta, se edellyttää tämän Jumalan vanhuskaan tuomio, oikeudenmukaisen tuomio, että se kerran tulee ja koskee kaikkia. Nyt puhutaan kansoista, Israelista ja kansojen tuomiosta. Mennään tähän aiheeseen. Jumalan vanhurskaus ja oikeudenmukaisuus, uskollisuus kulkee läpi koko Raamatun ilmoitussanoman alusta loppuun saakka. Siellä alussa jo luomisen yhteydessä sanotaan, että Jumala erotti valkeuden pimeydestä. Luodessaan päivän erotti valkeuden pimeydestä. Tässä on siis ensimmäinen vanhurskauden periaate jo luomisen yhteydessä. Jumala tuo esiin vanhurskauden, siis hengellisessä mielessä. Niin kansat kuin yksilötkin tullaan tuomitsemaan, siis kansat ja yksilöt sekä että
tullaan tuomitsemaan ja asettamaan Jumalan standardin, eli hänen vanhurskautensa alle, tullaan tuomitsemaan hänen standardinsa vanhurskautensa mukaan. Ja toteuttaakseen vanhurskautta maan päällä Jumala valitsi itselleen palvelijoita ja työtovereita elämään ja tekemään hänen vanhurskauttaan todeksi. Ja alussa Jumala suvereni valinta kohdistuu vanhurskaisiin yksilöihin, joista jo kuulimme, kuten Noa. Noahan oli oman sukukuntansa keskellä vanhurskas, Jumalalle kelpaa, Jumalan pelkää. Abraham, hänestä olemme puhuneet ja niin edelleen. Sitten Jumala valitsee itselleen Israelin kansan olemaan hänen palvelijansa ja pappiskansansa muita kansoja varten. Siis palvelijan tehtävä olemaan Jumalan valo. Tai oikeastaan vielä enemmän kirkkaus. Kirkkaus muille kansoille. Israelin kansan keskuudesta, sen Juudan heimosta nousee sitten Herran kärsivä palvelija Jeesus Messias. Ja Jeesus täyttää Jumalan vanhurskauden vaatimukset. Ja Jumala tekee hänestä sekä pelastajan että tuomarin koko ihmiskunnalle. Siis tämä vanhurskas pelastaja on sitten myöskin viime kädessä se ihmisen poika, joka seisoo siellä tuomioistuimen edessä. Apostolien teossa 17.31 tämä sanotaan minusta aika hyvin. Apostolien teot 17.31. Laitan teille tästä sitten kyllä muistiinpanot näistäkin. Täällä on näin. Sillä hän on säätänyt päivän, jona hän on tuomitseva maanpiirin vanhurskaudessa sen miehen kautta, jonka hän on siihen määrännyt, ja hän on antanut kaikille siitä vapuuden herättämällä hänet kuolleista, eli Jeesuksen kuolema ja Jeesuksen ylösnousemus. Se on se alkukristillinen sauma. Jeesus siis täyttää Jumalan vanhurskauden vaatimukset. Ja sitten Jumalan kansaan, Israelin kansaan tai yksilön, ajatellaan Messiasta tässä tai näitä Jumalan valittuja, kohdistunutta valintaa seuraavat Jumalan lupaukset ja liitot. Näistä kuulimme näistä liitoista jo aamupäivällä. Jumalan valinnasta ja Jumalan liitoista. Nämä ovat jo sellaisia asioita, siis sekä valinta että liito, että nämä herättää yksilö ihmisessä ja tässä maailmassa ja sen hengen ja ajattelutavan mukaan ajattelevissa ihmisissä jo vihaa ja kateutta, siis tämä Jumalan suvereeni valinta ja Jumalan liitot tullaan hiukan myöhemmin niihin. Tämä perusteksti on ensimmäinen Mooses 12.1.3 meille kaikille tuttu. Herra sanoi Abrahamille, lähde maastasi, suvustasi, isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Niin minä teen sinusta suuren kansan, siunaan sinut ja teen sinun nimesi suureksi ja sinä olet oleva siunaukseksi. Ja minä siunaan niitä, jotka sinua siunaavat ja kiroan ne, jotka sinua kiroavat. Ja sinussa tulevat siunatuiksi kaikki sukukunnat maan päällä. Tässä on siis tämä Jumalan valinta, joka kohdistuu miehen nimeltä Abraham. Ja sitten myöskin tuo, kuinka Jumala siunaa hänet ja myös kertoo sen, että siunaus tulee siirtymään hänen kauttaan, hänen elämänsä, hänen vaelluksensa, hänen palvelutehtävänsä kautta sitten kaikille sukupuolelle. Abraham saa, niin kuin me tiedämme, tehtäväkseen perustaa perheen Jumalalle. Perheen, johon sitten tulee kuulumaan ihmisiä,
ei pelkästään hänen kansastaan, vaan kaikista kansoista, pakanakansoista. Siellä Jumalan pelastushistorian lopussa me näemme, kuinka ne kaksi oliivipuun oksaa jälleen yhdistetään yhdeksi puuksi. Se villi ja se aito tullaan yhdistämään yhdeksi ainoaksi puuksi. Vielä ilmestyskirjassa ovat ne kaksi todistajaa, tämä profeetta Sakarian profetiassa ovat ne kaksi puukoksa. Jumalan suvereenin valinta kohdistuu Abraham. Hänestä tulee Jumalan vanhuskauden standardi kaikille kansoille. Abrahamilla, tässä vaiheessa Abrahamilla oli siis jotain, joka kelpasi Jumalalle, ja se oli hänen uskonsa, luottamuksensa, kuuliaisuutensa, siitä mainittiin jo aamulla. Tämä oli sen vielä neljäntenä ystävyytensä, koska Abrahamia sanottiin Jumalan ystäväksi. Siis hän on ollut melkoinen persoona, ajatelkaa, joka täyttää Jumalan vanhuskauden mitan ja standardit, on uskon isä kolmelle suurelle maailman uskonnolle, josta tulee kaikkien kansojen isä. Melkoinen persoona. Täytyy olla todella jotakin hyvin hämäräsydämistä, jotain hyvin oikeudenmukaista. Abrahamilla on tämä niin kuin vanhuskas luonteen laatu, joka viittaa Jumalaan. Sehän on Jumalasta. Jumala on vanhuskas. Mutta Abrahamilla on jotain sellaista, joka kelpaa. Siellä ensimmäinen Mooses 15.6 sanoi, ja Abraham uskoi Herraan, ja Herra luki sen hänelle vanhuskaudeksi. Eli tässä se on kuitenkin sitten se Abrahamin usko, joka vanhuskauttaa hänet, teki hänet vanhuskaudeksi. Usko Herraan. Näin tässä on jo Jeesuksen usko esikuva. Se, joka on siellä ilmestyskirjassa toistettuna jo kahdesti, jotka pitävät Jumalan käskyt, joilla on Jeesuksen usko, eli tämä Abrahamin usko. Abrahamin luoteenlaatu muistutti siis Jumalan omaa luonnetta, joka on vanhuskaus ja oikeudenmukaisuus. Ja tämä Jumalan vanhuskaus säilyy muuttumattomana läpi koko pelastushistoria. Jumala ei muutu. Juutalaiset oppineet selittävät Jumalan Abrahamin kanssa tekemää liittoa ja hänen uhriaan, joka täällä mainittiin alussa. Markku mainitsi tästä näistä vanhan liiton uhreista, priit. Mitä se oli se leikata? Karat-priit. Karat-priit. Se oli hyvin mielenkiintoinen, mitä sanoin aamulla. Karat-priit. Nämä uhrit leikattiin niin kuin kahtia ja asetettiin ne kappaleet vastakkain ikään kuin Jumalan eteen. Ja näinhän Abraham teki, kun hän uhrasi Jumalalle sen oliko se kiitollisuudesta tai Jumalan käskystä, mutta tämä on hyvin merkittävä kohta 15.1. vuodessa 15, joka kohta muuten, joka luku on erittäin rikas ilmoitus Raamatussa ja sopii jokaiselle sellaiselle ihmiselle, jolla on kutsu ja näkyy tehtävästä, hengelle näkyy kutsu mistä tahansa hengestä tehtävästä tai työstä, on se sitten Israelin rakkautta tai jotakin muuta, niin tämä Abrahamin kutsumisen ja uhrin malli on ihan käypäsi. Tässä sanotaan näin. 15.7. tämän omalla vakuutuksen jälkeen hän sanoi hänelle, minä olen Herra, joka toisen kalleen uudista antaakseni sinulle tämän maan omaksesi. Mutta hän sanoi, voi Herra, Herra, mistä minä tiedän, että saan sen omakseni. Ja hän sanoi hänelle, tuo minulle 3-vuotias hiehu, 3-vuotias kuohi, 3-vuotias oinas sekä metsäkyyhkynen, nuori kyyhkynen.
Ja hän toi nämä kaikki halkaisine ja asetti puolikkaan vastakkain. Liittuja hän ei kuitenkaan halkaissut. Ja sitten jakeessa 11 sanotaan näin. Niin laskeutui petolintujen ruumiiden päälle, mutta Abraham kartoitti ne pois. Merkillinen kohta. Laskeutui petolintuja ruumiiden päälle. Tästä kohdasta tämä liittyy nyt tähän juutalaisvihaan, tai vihaan nimenomaan juutalaista kansaa kohtaan. Tästä rabbi Salomon ben Isaac, eli Rashi, joka on yksi tunnetuimpia juutalaisia oppineita, eli 1040-1105, sanoi näin, viha kohdistuu Jumalan vanhuskaaseen valintaan heti alusta saakka. Petolinut edustavat hengellisiä valtoja ja voimia, jotka yrittävät estää liiton solmimisen Jumalan kanssa jo ennen sen syntymistä. Näin siis Rashi. Eli se on siellä alussa jo, ennen Abrahamin liittoa, se viha, joka kohdistuu Jumalan vanhuskaaseen valintaan. Se on siellä ja yrittää estää nämä Jumalan liitot. Eli Jumalan vanhuskaaseen valintaan kohdistuu jo alussa. Ja samat ilmiöt toistuvat sitten Jumalan kansan historian vaiheessa. Jatkuen kertomuksessa hebrealaisten poikalaisten surmasta, toinen Mooses 2.5, jossa Faaraan tytär menee kylpemään sinne Niilin virralle ja löytää sitten Mooseksen sieltä kaislan punoksesta ja hänen käyvältä sääliä, mutta Mooses sitten nostetaan vedestä. Tämä viha, joka kohdistuu näihin jälkeläisiin, näihin poikalapsiin. Siinä on samasta vihasta kysymys. Ja niin edelleen sitten läpi koko historia. Pahimmillaan tai suurimmillaan, tietysti siellä on kuningatar Esterin aika, puurimjuhla, jota juutalaiset viettävät Haamanista saadun voiton kunniaksi tai muistoksi, sanotaan näin. Suurimmillaan ehkä juutalaisen kansaan kohdistuu viha kuitenkin 1940-luvun Saksassa, jossa kansallissosialistien päämäärä on koko Euroopan 11 miljoonaisen juutalaisväestön tuhoaminen. Valtava viha. Eli olemassaolonsa alusta saakka Israel on joutunut puolustautumaan sen tuhoamista tavoittelevia kansojen vastaan. Mistä tässä on kysymys? Tässä on kysymys siitä vihasta, joka kohdistuu Jumalan valintaan. Oikeastaan viime kädessä Jumalan itseensä. Hänen vanhuskauteensa. Ja sitä edustaa, muistatte, näistä puhui muuten Susanna Kokkonen meille tuolla Helsingin metodistin kirkolla, kun hän oli pitämässä seminaaria Järpäseemin kristittyjen ystävien puheenjohtajien. Sitä edustavat ensimmäisessä liitossa, ensimmäistä kertaa, sellainen kansa. Isähän taisteli näitä naapurikansoja vastaan. Se joutui vallottamaan alueita, se joutui sotimaan näitä pakana kuninkaita vastaan. Ja ensimmäisenä vastassa ovat amalekialaiset. Muistatte, kun Mooses seisoi siellä vuorella ja Aaron ja Huur kannatteli hänen käsiään. Niin kauan kun Mooseksen kädet pysyivät ylhäällä, niin israelaiset oli voitolla, kun ne vaikuvat, niin amalekialaiset oli voitolla. Tässä oli kysymys hengellisestä sodasta. Sodasta, taistelusta käytiin Jumalan vihollisia vastaan, ei mikään Israelin vihollisia, vaan Jumalan vihollisia. No nämä amalekialaiset nähdään myöskin juutalaisessa traditiossa tämmöisenä Jumalan vastustavien voimien ja valtojen edustajina. Amalekialaiset, tämmöistä kansaa ei ole olemassakaan enää, vaan
vaan se on niin kuin tyyppi, kuva, esimerkki Jumalan vastustamista ja vihaamista voimista, amalekialaisista. Myöhemmin sitten muistatte, että kuningas Saul käy sotaa nimenomaan amalekialaisia vastaan ja itse asiassa sitten oman uskottomuutensa tähden myöskin hänelle ja ne pojille käy siinä taistelussa huonosti. Jumalan viholliset pääsevät voitolla. Mutta se on Saulin uskottomuus, joka saa sen aikaan. Eli Raamatussa sodat Israelia vastaan. Tämä on aika radikaali väite, mutta kannattaa ajatella, että amalekialaiset Raamatussa sodat Israelia vastaan on sotia Israelin Jumalaa vastaan. Tämä on hurja väite, mutta näin pohjimmiltaan. Sodat Israelia vastaan ovat sotia Israelin Jumalaa vastaan. Ja nyt puhutaan myöskin ei pelkästään juutalaisesta kansasta, kansakuntana, vaan myöskin Israelin valtiosta. Eli antisemitismi, antisionismi on Jumalan vastaisia, Jumalaa vastustavia voimia. No niin, Jumalan tuomiot siis kohtaavat kansoja niiden omien syntien tähden. Ei niin, että Israel, usein sanotaan, olisi jotenkin etuoikeutettu tai parempi, ainakaan parempi kansa kuin muut kansat. Jumalan sanoo toisessa Mooseksen kirjassa 19. Te olette minulle pyhä kansa, te olette pappiskansa ennen kaikkia muita kansakuntia. Mutta siinä on tämä kuuliaisuuden ehto, jos te olette kuuliaiset minulle ja noudatatte, kuljette minun teitä, miten se menee toivomuksessa 19. Noudatatte tarkoin minun käskyjen säädöksiä. Te olette minulle kansa ennen muita kansaa, pappis kansa, pyhä kansa. Eli siinä tulee tämä niin kuin tehtävän antama noste. Teillä on tehtävä, teillä on kutsumus. Sama koskee tietysti, kun me ajattelemme vaikka omaa kutsumustamme tai tehtävää. Siis nykyinen Israelin valtio tuomitaan usein vain siksi, että se on, sanotaan, että se on valloittanut nykyiset alueensa niin valloittanut ja asettanut sinne asumaan. Näinhän meille annetaan ymmärtää, tuossa viime viikolla olimme sellaisessa EU-vaalitilaisuudessa, Juhani Peltonen oli siellä, jossa juontaja sanoi jo alkuun, että kaikkihan me olemme yhtä mieltä siitä, että Israel on valloittanut nämä alueet ja sen toimet siellä siirtokunnissa ovat kansainvälisen oikeuden mukaan laittomia. Kaikkihan me olemme tästä yhtä mieltä. No siinä vaiheessa joku siellä huusi, että ei, yleisön joukossa. Ja näin helposti meille sanotaan, että tosiaan. Tosiasiassa Jumala lupasi Kanaanin maan israelaisille yli 3000 vuotta sitten, jo ensimmäinen Mooses 13:14, katsotaan tämäkin tuttu. Sehän on kolmeen kertaan mainittu tämä Jumalan lupaus täällä. Ja toi ensimmäinen Mooses 13 tässä. Ja Herra sanoi Abramille sen jälkeen, kun Loot oli hänestä eronnut, nosta silmäsi, katso siitä paikasta, missä olet, pohjoiseen, etelään, itään ja länteen. Sillä kaiken maan, jonka näet, minä annan sinulle ja sinun jälkeläisillesi ikuisiksi ajoiksi. Sillä minä teen sinun jälkeläistesi luvun paljoksi kuin maan tomun. Jos voidaan lukea maatomu, niin voidaan lukea myöskin sinun jälkeläisesi. Niin. Tämä toistuu siis kolmeen kertaan täällä alussa. Lupauksen takana on siis Jumalan varmuskas tahto ja hänen ehdoton oikeudenmukaisuudensa. Tämä tietysti me ihmiset ja tämä maailma ehdottomasti myöskin kiistää. Nousee kapinaan sitä vastaan.
Onko Jumala oikeudenmukainen? Onko hänen tahtonsa tämä? Onko Jumala sanonut mielelle? Tämähän kiistetään välittömästi. Antaessaan kansalle luvatun maan, ei hän ole tehnyt vääryyttä toiselle kansoille, niille, jotka siellä silloin asuivat. Näin meillekin sanottiin viime viikolla viimeksi, että siellä ovat asuneet muut kansat, eivät israelaisia, että israelaiset ovat menneet ja valloittaneet tämän alueen. Jumala sanoo Abrahamille, tiedä totisesti, että sinun jälkeläisiin tulevat, tämä oli siinä 1:15, siinä sen uhrin, Abrahamin uhrin yhteydessä. Tiedä totisesti, että sinun jälkeläisiin tulevat elämään muukalaisena maassa, joka ei ole heidän omansa. Heidän on palvattava näitä 400 vuotta, ja nämä sortavat heitä. Myös sen kansan, joka heitä orjuuttaa, minä tuomitsen. Ja mielenkiintoinen kohta. Sitten he pääsevät lähtemään mukanaan paljon tavaraa 4. polvessa sinun jälkeläisesi palaavat tänne. Ja sitten sanotaan näin, amorilaisten syntivelka ei näet vielä ole täysin. Eli tässä siis joku kun viite siitä Jumalan oikeudenmukaisuudesta. Ei hän tee vääryyttä niillekään kansoille, jotka siellä ovat. Vähän tuomitsee vanhuskasti oikein. 1. Mooses 15.13 ja 16. Eli Jumala toimii kärsivällisesti ja oikeudenmukaisesti myöskin amorilaisia kohtaan. Ja vasta kun heidän pahuutensa mitta täyttyy, Jumala antaa tuomionsa kohdata heitä. Ja tässä tapauksessa toteuttajana on Israel. No, me voidaan täällä ollaan kun itäisessä Suomessa suomalaiset ovat tottuneet ajattelemaan, että meitä suomalaisia on kuritettu sillä, että tuo idän karhu on tullut tänne meitä kynsimään. Ja kun se söi 50 kansakuntaa suihinsa ja alisti, mutta ei saa ottaa pientä Suomen heimoa syötyä, niin se on pelkästään seurausta Jumalan armosta ja siitä, että ehkä joku sittenkin kääntyi ja huusi Jumalan puoleen. Mahdollisesti. Mutta onko tämäkin asia sitten unohtunut meitä suomalaisilta tänään tai tältä sukupolvelta mahdollisesti? Onko Israel muita kansoja parempi? No, me tiedämme, että ei Jumalan valinta tuo paremmuutta sellaisena. Se tuo kyllä vastuun. Ja se tuo sen vaatimuksen siitä kuuliaisuudesta ja siitä, myöskin siitä elämän pyhityksestä. Ja tämä on meille se vaikea asia. Emme haluaisi, meidän on vaikea olla kuuliaisia, ehkä meidän on vielä vaikeampi ymmärtää, että Jumalan pyhyyden vaatimusta tänään. Siitä ei kukaan puhu tänä päivänä. Se on se, mikä puuttuu Jumalan kansan keskeltä, niin täällä kuin Israelissakin. Tiedämme Jerusalemalle olevan pakanaan tallattavana, sanoo Paavali, romalaiset 11, kunnes pakanaan ajat täyttyy. Tästä puhuu profeetta Hesekiel, minä pyhitän kansani, minä pesen teidät puhuttaaksi. Ennen Messiaan päiviä, ennen hänen ilmestymistä, tämä kansa tullaan tuomitsemaan ja puhdistamaan, mutta sillä tuomiolla ei ole niin kuin sillä itseisarvoa, vaan se valmistaa Jumalan tehtäviä. Valmistaa Messiaan kohtaamisen. Nimittäin hänen eteensä ei voida mennä valmistautumattomana. Ja tässä on se ikään kuin Jumalan tuomio, joka kohdistuu niin Israelin kuin pakana kansoihinkin samalla tavalla. Ja meidät pakana kansoihin kuuluvat tuomitaan sen mukaan, kuinka me olemme kohdelleet Israelia. Se on se vanhurskauden standardi siellä. Yksilötasolla tietysti Messias, Jeesus itse. Jesaja 42 puhuu siitä, kuinka Israel on saanut, Jesaja sanoo, että se on saanut Herran kädestä kaksinkertaisesti kaikista synneistä. Jesaja 42. Profeetta Aamos
viittaa Jumalan valinnan seurauksen Aamos 3.2. Ainoastaan teidät minä olen valinnut kaikista maan sukupuolista, että miten se osoittaisi teissä pyyteen. Tuttu Aamos 3.2. Tai sitten 3 Mooses 10. Tämä on oikeastaan papistolle Israelin kohdalla toteutunut. Niissä, jotka ovat minua lähellä, minä osoitan pyyteen ja kaiken kansan edessä kirkkauteen, jotka ovat minua lähellä. Ja tässä tulee se velvoite, se semmoinen, mitä on vaikea täyttää. Tämä kansujen tuomiohan tulee sitten psalmeissa. Voitaisiin katsoa 3 kertaa psalmeissa mainittu. Voisi ehkä merkitä sinne. No, mä jaan sitten nämä aikavälissä. Katsotaan. Se on psalmi 9, psalmi 96 ja psalmi 9.18. Toistuu ihan sama ilmoitus. Katsotaan psalmeista ensin 9.9. Se menee näin. Hän tuomitsee maanpiirin varuskaasti, vallitsee kansoja oikeuden mukaan. Sitten psalmi 96, siellä tulee muistaakseni ihan sama. 96.13, se on näin. Herran edessä, niin sillä hän tulee, tulee tuomitsemaan maata, hän tuomitsee maanpiirin varuskaudessa ja kansan uskollisuudessa. Ja sitten vielä psalmi 98.9, kun sanotaan siellä tasavaan. Hän tulee tuomitsemaan maata, hän tuomitsee maanpiirin varuskaudessa kansan oikeuden mukaan. Pikkusen eri sanalla, mutta 3 eri psalmissa mainitaan tämä kansojen tuomio. Jumala tuomitsee kaikki kansat vanhuskaasti oikein mukaan. Eli hyvin keskeinen ajatus siellä. No, sitten voitaisiin katsoa tuo Joel 3.2, siinä täällä viitattiinkin jo, jossa on kysymys Jumalan omaisuuden eli maan jakamisesta. Nämä tuossa on Herra on kaikki maa, eli tämä siinä on. Kuuluu siis hänelle ja hän on sitten antanut sen ainoastaan hallittavaksi Israelille ja muillekin kansoille. Ensimmäisen Mooseksen kirjan näissä sukuvoittoiden jälkeen, että muista sitä kohtaa, se on ensimmäisen Mooseksen kirjan kansojen taulun jälkeen, on se kohta, jossa sanotaan, että Jumala on asettanut kansojen rajat israelaisten lukumäärän mukaisesti. Eli kansojen rajat israelaisten luvun mukaan. Muistatteko tämmöisen kohdan? Ensimmäisessä Mooseksessa. Eli tässä on joku semmoinen Jumalan suunnitelma, semmoinen hänen antamansa tehtävä tai mandaatti. Joel 3. Täällä on tämä tuttu kuvaus kansojen. Ja minä kokoan kaikki pakanakansat, vien ne alas Joosafatin laaksoon, käyn siellä oikeutta niiden kanssa, kansani ja perintöosani Israelin tähden, sillä he ovat hajottaneet sen pakanakansan sekaan, ovat jakaneet minun maani ja heittäneet minun kansastani parpaa. Eli tämä Jumalan oikeuden istunto, tuomio, joka kohdistaa pakanakansoihin siksi, että ne ovat jakaneet hänen omaisuutta, hänen maansa. No jos me ajattelemme tätä Joelin profetiaa, niin kun toissa vuonna YK:ssa äänestettiin, oliko se nyt joulukuun 29. vai marraskuun 29. äänestettiin tästä
Palestiinan tarkkailijan valtion asemasta YK:ssa, niin siellä kävi niin, että ainoastaan 9 kansaa jättäytyi niin kuin hyväksymästä tätä palestiinalaisten tarkkailijavaltion asemaa, eli tavallaan asettuivat ikään kuin Israelia vastaan. Ainoastaan 9 jäi tämän ulkopuolelle. Suomikin, pieni maa, äänesti siellä mukana. Siinä oli ikään kuin sellainen tilanne, jossa on liittymäkohta tähän Joelin profetiaan. Ja nyt sitten tietysti se, mitä olemme nähneet näiden kansainvälisten boikottien ja rauhanneuvottelujen myöskin oman maanosamme Euroopan unionin kohdalla, niin ja nämä kaksoisstandardit ja tämmöiset vaatimukset, joita Israelille esitetään, tai jossa Israelia syytetään esimerkiksi rauhanneuvottelujen viivyttämisestä tai estämisestä, ja toista osapuolta ei epäoikeudenmukaisesti, niin tässä hyvin pitkällä ollaan tässä Joel tai profeetta Sakarian mukaisessa kuvassa, jossa kansakunnat asettuvat piirittämään Jerusalemia ja jakamaan Jumalalle kuuluvaa maata ja omaisuutta. Katsotaan vielä Hesekielin kohdat ja sitten yksi Matteuksen evankeliumin kohta. Katsotaan, mitä Hesekiel sanoo Israelista sen naapurista, Hesekiel 28-26. Hesekiel puhuu tästä Israelin puhdistamisesta ja pyhittämisestä, siitä kuinka Jumala pyhittää kansansa kaikkien kansojen silmien edessä. Hesekiel 28-26. Ja asuvat siinä turvallisesti ja kestä 25. Näin sanoo Herra, kun minä kokoan Israelin heikon kansoista, minä näytän pyhyyteni heissä pakanakansaan silmien edessä. Saavat asua maassansa, jonka minä annoin palvelijalle Jaakobille, ja asuvat siellä turvallisesti, rakentavat taloja, istuttavat viinitarvoja turvallisesti ja asuvat, kun minä panen toimeen tuomion kaikille heidän naapureillensa, jotka ovat heitä halveksineet ja tulevat tietämään, että minä olen Herra heidän Jumalansa. Ja siinä puhutaan siis Israelin naapurikansoista, kuten tuo Hesekiel 39:21. Siinä sanotaan näin. Minä asetan kunniani pakanakansojen keskeen ja kaikki pakanakansat saavat nähdä minun tuomioni, jonka minä toimitan ja käteni, jonka minä lasken heidän päällensä. Tämän saman luvun viimeinen jae on, kannattaa myöskin samalla huomioida, tämä jae 29, jossa Isä Jumala poistaa peitteen pois kansansa silmiltä, enkä minä enää kätke heiltä kasvojani, sillä minä vuodatan henken Israelin heimon päälle, sanoo Herra. Tässä on samasta asiasta kysymys kuin Paavali roomalaiskirjeen 11. luvussa puhuu siitä, kuinka pakanan ajat täyttyvät ja kaikki Israel pelastuvat, siis Jumala antaa sille synnit anteeksi ja pelastaa kansan. Samasta asiasta profeetta Hesekiel puhuu tässä. Katsotaan vielä yksi kohta Uuden testamentin eli Uuden liiton puolelta, ja se on tuo meille tuttu Matteus 25:31. Siinä puhutaan myöskin tuomiosta. Matteushan on se evankelista, joka puhuu kaikkein keskeisimmin Jumalan valtakunnan tulemisesta, Jumalan vanhurskauden toteutumisesta, Jumalan niin, Matteus on juuri tämä, joka tuo meille tämän
viestin. Tämä Matteus 25.31, tämä ihan tuttu kohta Jeesuksen. Eli tuomio sunnuntaina luettava kohta. Kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan ja kaikki enkelit hänen kanssaan, silloin hän istuu kirkkaudessa valtaistuimelle ja hänen eteensä kootaan kaikki kansat. Ensin puhutaan kansoista, siis kansojen tuomiosta. Sitten hän erottaa toiset toisista. Mä hetken aikaa pysähdyin tässä hetken. Mä oon aina ymmärtänyt tämän näin, että siinä on yksilöitä, individuaaleja. Johtuuko se meidän omasta ajattelusta? Mä ajatellaan, hetkinen, siellä on yksilöihmisiä siellä tuomioistuimessa. Tässä puhutaan kansoista ensin. Kaikki kansat. Sitten hän erottaa toiset toisista, kun painottaa lampaat vuodesta. Varmaan sekä että. Sekä kansat että yksilöt. Meidän ajattelutapa on usein vaan enemmän tämmöinen individuaalisesti länsimässä. Mä luulen, että se on liian individuaalista. Me mennään harhaan kyllä tässä. Me pitäisi ajatella enemmän koskien sitä yhteisöä, sitä mihin me kuulimme Jumalan kanssa. Näin. Tällaisia asioita näistä tuomioista. Tämä on hyvin laaja aihe, ja tässä on pikkusen sivuttu joitakin näkökulmia Jumalan oikeudenmukaisesta, vanhuskaasta tuomioista suhteessa Israeliin, mutta se, mikä kannattaa muistaa ja mikä nousee Raamatusta esille, on tämä Jumalan vanhuskaas ja oikeudenmukainen tuomio, joka on suhteessa Israeliin, kansana, myöskin valtiona. Huomatkaa, Jeesus puhuu evankeliumissa viipunapuusta, jonka profeetallisen uudelleen syntymisen me olemme nähneet 48. Se on nimenomaan Israelin valtio. Ja sitten yksilöinä. Se oli kyllä silleen se tuomio sille Israelillekin tässä, että ainoastaan teidät minä olen vainut kaikista maansuunnista. Se, että minä kostan teille kaikki teidän pahat tekonne. Joo, kyllä. Se pyhyyteni, niin se kyllä on monessa muussa kohtaa, joo. Se ei ollut siinä anteeksi. Kyllä, joo, kyllä. Eli Jumalan valinta pitää sisällään tämän. Ja kun me ajattelemme Israelin kansan kohtaloita ja vaiheita ja sitä suunnatonta kärsimystä, mikä läpi se on kulkenut oman historiansa vaiheessa, tämä yksistään tämä Jerusalemin temppelin hävitys 70, joka roomalaiset toteutti, mikä valtava kärsimys, ja sitten diasporaan hajotus kansojen sekaan, joka voidaan nähdä Jumalan tuomiona tai rangaistuksena siitä, että kansa ei ollut kuulijainen hänen tahdolleen. Oikeastaan siellä mä sanoin, että te olette unohtaneet minun nimeni. Te olette unohtaneet minun nimeni. Ja kääntyneet siis epäjumalan palveluun, te olette unohtaneet minun nimeni. Ja kans tämä hajotus ja tuomio tulee sitten. Ja tietysti myöskin sitten holokausti ja kaikki nämä, jotka Israel käy sitten läpi täällä meidän mantereillamme, mutta jossa myöskin me kristittyinä olemme sitten mukana mahdollistamassa tämän tapahtumisen, tämän kaiken. Siis nyt tullaan siihen alkuun, mistä mä lähdin liikkeelle, mitä merkkejä tuomiosta on tässä meidän ajassa, mikä viittaa siihen, että ihminen ei suostu vanhuskaan Jumalan eteen tuomittavaksi, ei suostu tekemään parannusta, tunnustamaan, vaan mieluummin syyttää sitten toisia tai ojentaa kätensä veljensä vastaan tai jotakin muuta. Tällöin.